Moikka ja terkut Knipneessistä. Varaahan kalenteriisi 4.–6.10, koska meillä on tulossa ihan huippuretriitti silloin täällä. Kyseessä on iloa ja hyvinvointia voimavuosiin, eli retriitti esi- ja vaihdevuosi-ikäisille naisille. Ja mitäs kaikkea meillä on ohjelmassa silloin? No luvassa on ihania hetkiä oman kehon kanssa. Tehdään tanssia, vapaata liikettä, hoidetaan lymfanesteitä, tehdään pilatesta, hengitysharjoituksia, rentoudutaan, käydään saunassa ja uimassa meressä. Mitäs vielä? Lisäksi puhutaan myös siitä, miten voit hoitaa omaa terveyttäsi ravinnolla, ravintolisillä, miten saat mielesi ja kehosi tasapainoon. Eli saat paljon konkreettisia työkaluja ja vinkkejä sinne omaan arkeesi. Lisätietoja saat tuosta alla olevasta linkistä. Moikka! Moi!